Tässä on nyt tulossa koeajoon todella mielenkiintoinen uutuus, nimittäin Ford Focus. Lähdetään kokeilemaan, millainen uutuus on Fordilla tällä kertaa tarjolla. Näin sitten liikkeelle Ford Focuksella. 1 litran moottori, 3-sylinterinen EcoBoost, monesti palkittu moottori ja 125 hevosvoimaa litran koneesta, ja se riittää kyllä tällaisissa kaupunkioloissa ja varmasti tuolla tien päälläkin oikein mukavasti Focuksen liikuttamiseen. Ja kyllähän tässä heti on sellainen ihan hyvä tuntuma kuljettajan paikalla. Mittaristot ovat selkeät, perinteiset, ja sitten tässä keskellä tuo näyttö ja kaikki merkinnät ovat oikein selkeät, ja ratistakin löytyy sitten toimintoja. Että kyllä Fordissa on selkeä kuljettajan pukki. Varsin äänettömältä auto tuntuu kaikin puolin ja ihan mukava ote on ratissa ja näillä pikku lisävarusteilla, mitä tässä autossa on, niin on saatu ihan mukava tunnelma kyllä autoon. Ja sitten se kasvanut akseliväli ja koko, niin tuntuu kyllä täällä sisälläkin, että tämä on ihan väljän oloinen täältä edestäkin, ja sitten ehkä sitä tilaa tuolla takana varmasti siellä se ehkä sitten vielä paremminkin tuntuu. Fordeissa, kuten Focuksessakin tietysti, niin on totuttu siihen, että ajo-ominaisuudet ovat varsin maukkaat suorastaan, ja siltähän tämä myös tuntuu tämmöisellä mutkikkaammalla tieosuudella, että uudessa Focuksessa on kyllä saatu ajotuntuma oikein hyväksi, ja tämä on varsin mukava ajaa kyllä kaikin puolin, ja ohjaustuntumakin on oikein hyvä, että tällä kyllä pärjää vähän tiestä riippumatta. Focus tulee C-segmenttiin, joka on myydyimpiä autokokoluokkia Suomessa, kuten Euroopassakin. Ja perinteisesti Ford on satsannut Focukseen. Euroopassa se on menestynyt oikein hyvin, samoin kuin Suomessa. Ja kyllä ainakin tällä tuntumalla, niin tällä uudella Focuksella on kyllä oikein hyvät eväät kilpailla siinä luokassa, jossa toki sitten vaihtoehtoja löytyy. Mutta löytyyhän niitä vaihtoehtoja tästä Focuksestakin sitten. Mä sen mukaan, mitä on tarve ja mitä sanoo kukkaro. Pienillä nopeuksilla ja esimerkiksi kakkosella tässä liikkeelle lähdettäessä pienestä nopeudesta, niin toki tuolta kuuluu 3-sylinterin pienet äänähtelyt, kun joutuu hiukan vääntöä laittamaan. Mutta muutenhan tämä auto menee oikein nätisti ja mukavasti myös tällaisella hiekkatiellä, ja ei siinä mitään. Tällähän pääsee varmasti mökille ihan mukavasti. Ei ainakaan nämä kuopat pahemmin tällaisissa vauhdissa kyllä tunnu. Kasvanut akseliväli tuntuu täällä sisällä. Väljyyttä on saatu mukavasti ja takapenkillä on ihan reilut tilat matkustaa. Focuksen tavaratila on varsin normaali tähän C-segmenttiin, eli kyllähän sinne muutamat laukut ihan tyylikkäästi mahtuu. Ford Focus puhuttelee varmasti montaa uuden auton ostajaa, ja kun mallistosta löytyy leveyttä, niin siellä on sitten valinnanvaraa monelle.